4.25 yöllä alus menee ikkunalle. Ja siitä menee viikko, kaksi viikkoa, niin me ollaan edes kolme tämmöistä hemmoa kertomassa, että tämä on sun projektissa. Tämä täytyy tehdä. Ja räpistelin siinä 2-3 vuotta, pari vuotta, että miten tämä kirja tapahtuu. Me lähdettiin huhtikuussa viime vuonna risteilylle Minna-Maria, joka on mun avovaimon kanssa. Ja mulla oli edellisen yönä valtava kuume. Mulla oli viisalle hampaas puhkeamassa. Mä sanoin vielä Minnalle, ettei lähetä laivalle, että mä en voi lähteä. Minna sanoi, ettei kun lähetään, että on lääkettä, että lähetään. Me lähdettiin. Seuraavan yönä me heräsin 2.22. Valtava hammas kipuu. Ja en saanut unen päästä kiinni, vaan jäin katsomaan niin kuin tähtitaivas, kun oli kirkas tähtitaivas. Ja alus vetää sitten suoraan meidän laivan yli peräpäästä niin, että komentosilta ei näe sitä alusta, vaan se menee just meidän hytin yli suoraan. Mä sanoin aamun Minnalle, että hetkinen, että mikähän tämä juttu on. Aamulla mä heräsin laivaa ja tietenkään kun olin laivassa, niin ei verkkoa. Mulla oli tullut viesti aamu, tosi aikaisen aamulla, että kuuntele tämmönen kuin Kati Hofströmin kanavointi Galaktisesta liitosta. Mä kuuntelin sen ja saman tien laitoin viesti Katille, soita. Kati soitti ja kysyin Katille, haluatko kirjoittaa kirjaa. Se ei tiennyt siitä asiasta yhtään mitään. Kati sanoi, että joo, yksi kirja on tässä. Niin nämä eivät tosiaan nämä Kati ja Anne, niin ne ei ole nähnyt, eikä se on eka kerta, kun ne saa sen kirjan käänteen. Vähän voi. Niin. Tässä mehän odotettiin silleen, kello tulee 2. Tähän se sitten tulisi, jos se tulisi. Siitä se nyt on. Siinä se on. Ai. Joo, meillä on projekti Planeetta Maa on ollut todellakin siis projekti, joka on ollut niin kuin, en mä tiedä, sitä ehkä pystyisi kuvailemaan sanoin, mitä se on tarkoittanut mulle mun elämässä ylipäätään, mutta mä pidän semmoisen oman puheen, mikä liittyy sitten ehkä enemmän vielä tuohon kirjaan. Ja miksi täällä ollaan tänään me, niin me puhutaan vähän siitä ja tästä ajasta, miten tässä ajassa löytyy yhtäkkiä ihmisiä ympärille, jotka tuntuu tosi tutuilta ja ei ole koskaan tavattu missään ja silti on joku aivan kummallinen yhteys. Semmoinen, että me ollaan tunnettu aina. Täällä istuu, täällä on, te olette melkein kaikki sellaisia, tai kaikki olettekin tosi tuttuja. Jostakin ajasta, jostakin paikasta, jota ei ehkä nyt tämä muisti tässä muistakaan, mutta että ne alkaa tulla ehkä mieleen yhteydet. Ja Minna kuuluu tähän projekti Planeetta Maan tarinaan hyvinkin tiiviillä tavalla, mitä mä en tiennyt silloin, kun mä aloin tuota kirjaa kirjoittaa. Niin en tiennyt, että mulla on galaksinen sisko, Taksonen. Ja sen takia jotenkin se oli todellakin, Minna kuului tähän hetkeen, vaikka Minna ei ollut kirjoittamassa kirjaa, mutta että hän on osa sitä tarinaa. Ja siksi ollaan täällä tänään ja mä en tiedä mitä me tänään puhutaan, mutta me ollaan tässä yhdessä nyt. Ja musta on ihanaa, että sä oot täällä tänään, koska sun kuuluu olla täällä tänään. Joo, ainakin lähti virtaamaan äitimaan energiaa mun kautta. Mä tunnen sen mun jaloista tosi voimakkaasti, että tällä hetkellä mahdotetaan nyt ainakin. Joo, ja sitten siinä on ehkä vähän sekin, että me ollaan puhuttu tästä jonkun verran tuolla ihan meidän liveissäkin, mutta et mulla on semmoinen ongelma, että mä oon aika paljon jalat irti maasta. Tuntuu, että mulla on kaiken aikaa, niin kuin joku tässä sanoikin tänään, että hän voi laittaa nettiyhteyden päälle, jos tarvii wifin. Ja sitten mä sanoin, että hei, mulla on koko ajan wifi. Jossain verkossa kaiken aikaa, että ei tarvii, mutta ehkä hän ei tarkoittaisi sitä, vaan tämän tilan wifiä. Ja jos mulla ei olisi Minnaa, niin mä en tiedä, miten kävisi, koska energiat on ollut niin hurjan huikeet nyt viimeiset ajat. Ja silloin, kun me ollaan tälleen vierekkäin, niin Minna on ikään kuin maadottuneena maan energioihin ja sitten mulla on taas jotenkin helppo tässä olla. Muuten musta tuntuu, että mä lentoo välillä ja ajatus karkaa. Minna on se mun maadottava puoli.
Ja meillä on ollut tosi tosi kummallisia kokemuksia, tai mitään kummallisia ole, mutta siis paljon kokemuksia viime aikoina siitä, että miten me ollaan yhdistytty toistemme energioihin, mitä sitten on tapahtunut. Ja sen kanssa on vähän tekemistä vielä töitä, että se jotenkin tajua, että oikeasti tapahtuu tämä energiavaihto kaiken aikaa. Varsinkin silloin, jos mä menen tietoisesti yhdistymään Minnan energioihin, minkä tein viikonloppuna, kun olin semmoisessa hoidossa, EES-hoidossa tuolla. Mikäs sen paikan nimi oli, jota mä ikinä muistan. Minna tietää liittyvä asia. Eli olin siellä saamassa hoitoa vuorokauden ja mulla lähti semmoinen jotenkin tuntua, että ei ollut enää, kaikki oli sillä tavalla jotenkin. Sitä on tosi vaikea kuvailla sitä tilaa. Ja mun tuli semmoinen olo, että nyt mun on pakko yhdistyä Minnan energiaan, jotta mä saan niinku itteni tasapainoon, koska siellä mä olin ihan, ja sitten sen jälkeen 2 päivää tuntui, että on krapulassa. Et oli semmoinen ihan todella niinku outo energia. Ja sitten kun mä yhdistyin Minnan energiaan, ja se oli käytännössä vaan sitä, että mä ajattelin Minnaa, että mä oon niinku Minnan vieressä, niin se tasapainottui se energia. Ja samaan aikaan Minnalle sattui sitten kotona. Mä olin sitten mennyt sohvalle pötköttelemaan, kun tuli niin järkyttävä väsymys. Ja en ymmärtänyt, mitä se on. Ja hyvät semmoiset keholliset kylmät väreet. Ja anteeksi. Mennään peittoon iskaan. Ja sitten sanoin mun miehelle, että voitko tulla antaa mulle peittoon. Niin kuin, että ootko tulos kipeäksi, mutta ei tää ole semmoista. Mä tunnen koko ajan oikealla puolella, niin kuin menee semmoisia kylmiä väreitä vaan. Ja sitten seuraavana päivänä selvisikin, että Kati kävi. Niin, eli käytännössä mun olisi ehkä ollut ihan korrektia laittaa Minnalle viestiä, että saako yhdistää energioista. Sitä se vaan tapahtui jotenkin silleen niin automaattisesti, että mä ajattelin Minnaa, että kun Minna on maadottunut, että se niinku tasapainottaa, mutta oikeasti eihän nais saa tehdä. Tajusin sen niinku jälkeen, että eihän mä voi mennä. Mutta me ollaan tehty tietoisestikin silloin Hollolan tapahtuman jälkeen, niin me oltiin mökillä. Me tehtiin semmoinen meditaatio, jossa me käytiin sängyille makaamaan, otettiin käsistä kiinni, silmät kiinni ja lähdettiin meditoimaan. Ja se oli ihan huikea, mitä sen siinä jotenkin tuntui, että lähdettiin tekemään jotain hoitoa tapahtui. Ja mitään semmoista järkevää kuvaa mä en saanut. Tapahtui kaikkea kuvioita näkyy ja semmoisia välillä tuntui kehon toisella puolella. Ja sen jälkeen kun keho tuntui ihan semmoiselta joustavalta. Se oli todella erikoista, että se tapahtui. Joo, mä muistan, että sä menit sä Joo, niin mä sanoin, Tati 2.0, koska se oli ihan huikea. Ihan just niin. Meillä on niin joku tämmöinen tosi hilpeä tiku ja taku energia, mikä on ihan mahtavaa. Ja ihan siis, mä en tiedä, mulla ei ehkä tänään oikein sanoja ole sille, miten kiitollinen mä oon ollut kaikesta tuesta, mitä mä oon saanut. Musta tuntuu, että tää on ollut tämmönen kupla, johon ei ole tullut mitään häiriötekijöitä oikeastaan, ei ole tullut mitään negatiivisia kommentteja, tai sit niitä on niin vähän, tai niitä ei ole sit vaan mulle näytetty jostain syystä. Olen ollut suojattuna. Ja sit on tuotu yhtäkkiä Minna, ja kun meidän selvisi meidän historia, niin se oli ihan jotenkin oma lukunsa. Ja mitä tästä vielä aukeaa, niin se on sit taas ihan uusi tarina. Ja sen takia tässä on ihan vaan silleen, että mitä tulee, niin mennään. Mennään vaan. Ainakin se, mitä tällä hetkellä korvanappi kertoo, niin me ollaan Katin kanssa vaan tavallaan tienraivaajia ja näyttäjiä tämmöiselle kaksosenergialle. Eli no se, mitä mulla tähän hetkeen nousee, niin kaksosia on useita. Mutta se, että onko kaikki löytänyt vielä toisensa, niin se on sitten asia erikseen. Mutta tähän aikaan on niin kuin, me ollaan nyt semmoisessa ajankohdassa, että tätä on suunniteltu hyvin kauan. Mm. Ja jalkaudutaan ympäri Suomen nimenomaan nämä kaksoset. Ja ne saa sit aikaa jotain sellaista muutosta, mitä sit muut alkaa tekemään niin kuin perässä. Joo, siihen liittyy semmoinen joku, se yhdistetty energia on niin paljon enemmän kuin se, että yksin tekee tai kaksi tekee yhdessä, vaan sitten kun siinä on se kaksosenergia, niin se on jollain tavalla vieläkin isompi juttu tai vaikuttavampi juttu. Ja sen takia meillekin nyt jotenkin näytetään semmoisia projekteja, että on väliin tukka pysty silleen, että okei, vuokrataan Finlandia-talo. Hyvä. Mitä tehtäisiin? No tehdäänkö sitten Finlandia-hymniä sinne ja tuodaanko siihen äänifrekvenssiä mukaan ja muuta, siis ideoita. Tulee se niin kuin siltä tasolta, että miettii väliin, että ok,
Että kirja, vaikka se tuntui isolta projektilta, mitä se olikin, niin ihan huikea, niin ne mitä sieltä on niin kuin näytetty, mitä ne seuraavat on, ne on silleen... Joo. Siihen liittyy Minna, mutta siihen liittyy myös niin kuin tosi vahvasti koko kollektiivi. Ja jostain syystä on resonoinut aika paljon ne mitä me ollaan puhuttu, mitä me halutaan lähteä tekemään, niin sen 100 viestiä pompahtaa jonkun liven jälkeen, kun me ollaan kerrottu, mitä me halutaan tehdä, niin sieltä on, että mä oon mukana, mä voin tehdä sitä, mä voin tehdä tätä, mä voin tulla järkkäriksi, mä voin keittää kahvia, mä tuun laulamaan, mä tuun soittamaan. Eli jotain tässä ajassa tapahtuu ihan hurjan, uskomattoman hieno juttu. Mä vaan tosi onni olla siinä mukana. Enpä tiennyt vuosi sitten vielä. Niin, sitten kun miettii, että vaikka vuoden päästä on, niin, missä me ollaan vuoden päästä. Mutta ainakin tuo, mitä ne on, niin kuin kaksosten idea on, niin tavallaan se, että meillä ei ole ollut aikaa oppia kaikkea sitä, mitä me yhdessä voidaan. Ja se on hauska, kun mulla on kaikkea semmoista biologin tutkintoa taustalla, ei siis todellakaan tässä elämässä, että hyvä, kun pitää mitään niin kuin kasvia elossa. Et se on vähän opettelun alla vielä, mutta mä huomaan, että muakin on nyt ruvettu ohjaa siihen. Että niinkin yksinkertainen kuin kukkamultien vaihto, niin en ole tehnyt ikinä paitsi viime viikolla, koska tuli pakottava tarve tehdä se. Ja sitten niinku, että tavallaan, että mun ruvetaan tuomaan koko ajan niitä semmosia asioita, mikä mulla on jo muistissa. Ja mä luulen, että sulle tulee samaa, mutta tuot yläpäästä. Alapäästä. Mä menin sanoa, että sä et ole vaihtanut kukkamultaa tällä planeetalla. Niin, nimenomaan. Tai on varmaan tälläkin planeetalla, mutta en tässä. Niin, tässä elämässä. Niin. Joo. Mutta toi on niin, niin jännä sitten, jos mietin niin sitä kaksosenergiaa, että Minnassa on niin vahva toi maa, yhteys, luonto, kaikki. Minna käy, niin kuin varmaan tiedätte, monikin olette katsonut Minnan videon, kaikki varmaan, ehkä osa ainakin, niin Minna käy maadottomassa metsässä, joen äärellä tai veden äärellä, missä tahansa, ja mulla on väli, kun mä kuuntelen niitä Minnan juttuja, niin mä saatan vaan kuunnella sitä, että sieltä kuuluu taustalta linnun laulua tai veden solinaa, ja siitä tulee mulle semmoinen, että se Minnan energia siellä, se maadottunut energia. Ja samaan aikaan sitten, kun itselle tuodaan kaiken maailman teknologisia härpäkkeitä ja härveleitä, kokeile tätä, ja sitten tipahtaa syliin, täällä on tipahdellut syliin kaikenlaista, täällä istuu montakin syypää, että mihin, mitä on tipahdellut. Veden merkitys on yksi hyvin tärkeä, mikä tuotiin vuosi sitten. Ja mä väitän ja uskon, että se on ollut yksi tosi iso tekijä tällä matkalla. Se tuotiin just siinä hetkessä, kun mä olen kanavoimaan. Ja ne niin kylmiksi, kun tästä puhukin, että ihan niin kuin varmasti näin. Sitten siellä on erilaisia hoitoja, muotoja. Sitten täällä on ihmisiä, kenen luona ollaan juteltu paljon asioista, että on auennut historiaa, menneisyyttä, energioita. Sitten tuodaan uusia, no esimerkiksi nyt täällä olen puhunut näistä laastareista, kantasolun laastareista, mitä on kokeillut. Ja Minnalle ei resonoi ollenkaan, se on silleen, että laastaroi vaan siinä, että se on niin kuin mun juttu. Ja mä oon ihan silleen, että jes, mä haluan koittaa ton. Ja Minna on sitten taas sillä tavalla, että yrttitipat ja mitä sieniuutteita. Niin, mä sain pallomassa, mulle annettiin kärpäsieni joku semmoinen uutepullo. Ja mä oon silleen, että mikä tämä on. Ja sitten kun mä laitoin viestin jälkikäteen sille, kenen tämmöisen pullon sain, niin et ihanaa, että otit yhteyttä, että odotinkin sun yhteydenottoa, että tiesin, että pullon sisältö kiinnostaa sinua. Ja nyt mä vähän niin kuin mietin, että mitä kaikkea näille jutuille voi tehdä, ja sitten kun saa ne yhdistettyä. Mä olisin varmaan nyt hyvin kärpäsiä. Ei, kun mä oon aina rakastanut kärpäsiä, ja mä uskon, että toimintaa ei tehdä sillä mitään, mutta se on jotenkin kiehtonut aina tosi paljon. Mä olisin mun sairaanhoitaja, minä olisin siihen kärpäsiä, ja mä menee maksovaihtoa muuten. Minna on se. Näin se niin kuin toimii ja se on tämä niin, niin mahtavaa se olo, että kun on tuntunut koko elämän, että puuttuu jotakin, että on ollut ystäviä, on ollut perhettä ja kaikkea ja elämä ihan hyvinkin. Ja periaatteessa mikään ei huonosti ollut ja sit kun Minna tuli siihen, niin yhtäkkiä tuntui siltä, että nyt tämä on niin täysi tämä energia ja kaikki on hyvin ja nyt on niin kuin se. Sitä on vaikea kuvailla, mutta jos joku teistä on ihan fyysisesti kaksonen tai teillä on sisko ja veliä tai tiedätte sen energian, niin tiedättekö sitä kuitenkin? Niin. Mulla virtaa ainakin koko ajan jotain kämmenien kautta. Joku pallo siinä.
taalaisuus. Joo, mut kyllä. Ei sitä äsken mielisen symboli. Joo. Täällä on ehkä muutama semmonen, jotka ei välttämättä, tai mä luulen, että kaikki melkein kyllä tietää, mitä mä oon tämän vuoden ajan tässä puuhaillut. Mutta mun lapset ei ole välttämättä tiennyt tästä, mikä tämä aihepiiri on, tai mitä mä oon tehnyt, tai miten tämä on toiminut mulla. Ja mä oon tosi iloinen siitä, että mä voin tänään sen nyt myös jakaa tässä. Ja tää on ehkä taas uusi askel eteenpäin siinäkin, että ei ole enää... Ei tarvii enää oikeastaan miettiä sitä, että miltä tämä näyttää, jos mä puhun tällaisia asioita, tai miltä se näyttää, että mun nimi on tuommoisen kirjan kannessa, ja siinä on takatekstissä lukee, että kanavoitu Galaktiselta federaatiolta, niin mietin sitä jossain vaiheessa, mitä siitä seuraa. Mitä siitä seuraa tälle mun ihmismieliprosessioista paljon, niin mä enää kiinnosta se, mitä siitä seuraa. Tai itse asiassa hyvin paljon kiinnostaa, koska siitä seuraa hyviä asioita, mutta ei se, että vaikuttaako se jotenkin mun maalliseen maineeseen. Mä luulen, että se on niin kuin jo mennyt aikaa sitten, eikä silloin väliä. Tässä ajassa on ihan hyvä olla vaan ihan oma itsensä, sellaisena kuin on aina. Ja just se semmoinen omaan voimaan astuminen ja luottamus siihen, niin kuin, että kaikki vastaukset tulee sieltä itsensä sisältä, niin se on oikeastaan semmoinen iso juttu, mihin mua on ohjattu tässä auttaa muita. Ja mä nautin ehkä kaikista eniten mun työssä siitä, että mä saan nähdä sen muiden prosessin. Se on niinku ihan huikea. Ja jotenkin on tullut niin isoja avautumisia monelta, että mä luulen, että tää kevät on muutenkin semmoista avautumisen aikaa. Mulle näytettiin jo viime vuoden puolella semmoinen vähän niin kuin hyökyaalto, että tulee semmoinen isompi herääminen asioihin. Mä puhuin sullekin siitä kyllä silloin ja en viime vuoden puolella. Et. Vasta alkuvuodesta sulle. Vai puhuinkohan mä sulle? Niin, joo, se on semmoinen. Mutta siis viime vuoden puolella mulla on tuotu jo sitä. Ja... No joo joo, kato, koska joo. Mähän aloin näkee jo syksyllä niitä, mä katsoin kortteja, niin sieltä tuli jatkuvasti se hyökualto. Se on tullut tähän asti, niin sieltä tulee se pallo, missä näkyy hyökualto, ja sitten siellä on se toinen kortti, missä on laiva, ja, joka on osumassa hyökualtoon jo. Ja se on vain jatkunut. Et, joo, ollaan oltu ihan samoissa energioissa kyllä kiinni. Mulla on semmoinen olo, siis tässä pitää jotain hoitoa lähettää, mutta mä en nyt pitää. Mä tarvitsen sut siihen, mutta mä en tiedä. En tiedä miten. En tiedä, mua vaan ohjataan koko ajan hoitaa. Täällä on siis tosi voimakkaat taulut, mä huomasin. Mä en koskaan käynyt tässä tilassa. Ja vähän samantyyppistä energiaa oli siellä hoitokeskuksessa. Nordic Quantum Energy -hoitokeskuksessa. Nyt mä muistin sen viimekin. Niin siellä oli myös sellainen taulu, joka oli, siinä oli niinku tarina sillä taululla. Ja mä luotan ja uskon siihen, että näissä tauluissa kaikissa, mitä... Sen takia mä itkin tuossa, joku näki, kun tuli sisään, että mä olin kyyneleissä, niin mä sain ihanan taulun. Tekijä istuu täällä meidän joukossa ja siinä oli tarina, siinä kanavoitu tarina ja ihan todella voimakkaat energiat. Ja teinkin, itse asiassa tehtiin liveäkin tässä hiljattain, niistä tauluista puhuttiin ja mä tunsin sen jo silloin, kun vierailin heidän kotona. Ja mä sain tuossa vastaanotin sen taulun ja mulla hyökyi semmoinen energia sieltä, että mä olin, ja sitten vaan tuli se itku, koska sen taulun nimi oli, oliko se projektimaa, joo, se on nyt tuolla. Niin kaikki näistä tauluista lähtee semmoinen energia, että ei ole mikään ihme, että tämä on ihan oma tilansa, kuplansa tämä energeettinen tila tällä hetkellä, koska jokaisesta lähtee semmoinen dolo. Ja mun tulee nyt se Finlandia-asia, mutta tämä ei oikeastaan ole se juttu, mutta että mä... On se aika tärkeä. Ei varmaan tällaiset vanhat erakot lähtisi liittyä, ei olisi joku tärkeä asia. Niin, joo. Mä mietin sitä niin kuin Finlandia, koska se on vaan nyt tiputettu nyt ihan muutaman viikon. Milloin me oltiin siellä Hollolassa? Ei ole aikaa, en muista. Ei, kukaan en muista. 9.3. Joo, joka oli sekin siis niin huima energeettinen tilaisuus, että siellä oli mökki täynnä 120-30 ihmistä ja samantyyppinen energia, niin kuin näissä on aina,
niin miettikää, mitä tällä energialla voi tehdä. Ja nyt se meidän Finlandia-projekti, mitä me oikeasti suuruuden hullusti lähdetään tekemään tässä vielä eri paikkakunnille, niin että jos me kerrotaan tämä energia, vaikka siellä on 200, 300, 500, 1000 ihmistä, ja se tehdään musiikin avulla ja se tehdään sen Finlandian avulla. Ja kaikki tuo siihen sen oman energiansa. Niin sillä sekä puretaan vanhaa traumaa ja perintöä, sitä tunneperintöä, mutta myös luodaan uutta, kun se lauletaan presenssissä eikä menneessä muodossa, miten se on kirjoitettu. Niin. Tämä piti vaan sanoa, vaikka olen tästä puhunutkin, mutta se on vaan niin jotenkin ajankohtainen asia nyt tuoda tähän. Tämä käy nyt jo liian kovaksi paineeksi. Haluatko sinä käydä istumaan? No käy istumaan. Mua ohjataan vaikka kädet suuhun. Meillä sattui tällainen samanlainen, tuolla Hollolassa oltiin. Mä olin kirjoittamassa siis kanavointia sinne tapahtumaan. Ja sitten kävi niin, että mä vaan kirjoitin semmoisessa sumussa ja mä en nähnyt edes kunnolla siihen ruutuun. Ja Minna tuli tuohon mun selän taakse ja mun kyyneleen lähti vaan valumaan. En tiedä, mitä siinä tapahtui. Mä istuttiin varmaan se 10 minuuttia, kun kirjoitin sitä viestiä siinä. En tiedä. Tuosta ajamaan aamulla. Ja mun iski semmoinen todella... No ymmärrettävästi varmaan on ollut jännityksiä ja paineita ja semmoista odotusta, joka sitten lähti purkaantumaan siinä. Mä niin kuin melkein itketti, kun mä mietin, että nyt se oikeasti tapahtuu, että nyt se oikeasti tulee se kirja. Nyt ihmiset oikeasti saa sen kirjan käteen, mitä on odottanut. Ja ihmiset on ihan nimiä, kasvoja ja sitten ne ottaa sen käteen. Se energia siirtyy, se tieto siirtyy sinne. Se lähtee Suomeen ihan pohjusta myöten. Ja samalla tajusin myös sen vastuun, mikä meillä on ollut tätä tehdessä. Ja samalla myöskin se ohjaus, mikä on ollut kaiken aikaa. Että se ei ole mikään random juttu, että raapastaas tuosta pari aihetta ja kirjoitetaan kirja. Tai lähdetään Rauni, Lenno, Luukas ja miksi energia tulee tämän koko ajan. Se tuli jo tuossa aikaisemmin. Että lähdetään tavallaan hänen jalanjäljillä jatkamaan sitä, mitä hän on tehnyt. Koska kaikki tietää Rauni ja Luukasen. Olen itsekin niitä silloin teini vuosina jo lukenut hänen kirjoja. Ja nyt mulla on lähetetty vielä niitä linkkejä, missä hän puhuu. Ja mä totean vaan, että me tehdään sitä ihan samaa. Me ollaan tavallaan vaan seuraava sukupolvi jatkamassa sitä työtä. Ootko yhteydessä Alukselle? Se voi olla. Sä oot yhteydessä. Niin. Mä vaan maadotan. Niin, mä olin siis ajamassa ja kun tulin tuohon Lauttasaaren sillalle suunnilleen siihen kohtaan, niin aurinkopaisto oli tosi kaunis, lämmin, ihana keväinen ilma. Satuin katsoa taivaalle, niin siellä oli semmosia todella erikoisia pikkupalleroita, pilviä. Ja mä katsoin samaan aikaan hyökyi aivan järjetön energia kehosta läpi ja mä olin ihan silleen, että nyt. Samaan aikaan tuli myös vasempaan korvaan, ihan kuin olisi käännetty semmoinen taajuus. Joka se lähti pinnittämään ihan hulluna, tämä toinen korva. Sitten mä olin vaan silleen, että nyt vähän hiljemmalle sitä nyt, että nyt aika kovalla. Ja ihan myös tapahtunut siinä Lauttasaaren sillalla se yhdistyminen siihen energiaan, mikä tässä paikan yllä on. Siellä on ei mikään yksi tai kaksi alusta. Kiitos paljon. Siellä se alus näkyy ensimmäisen kerran, kun tuo kirjaprojekti lähti samassa paikkaa. Mm.